Joo, WhatsApp, se on VSU ja tänään me ollaan yötä Samurilla. Ja tästä siis alkaa semmoinen sarja, jossa me mennään toisillemme yökylään ja kuvataan erilaisia videoita. Ja nyt te tiedätte ainakin, että tulee sketsejä ulos ja kenties jotain muuta. ja siis nyt kello on 5, nähdään myöhemmin. Nyt tehdään vähän boostaamista trampalla, täällä on koko kööri mukana. Ja joo. Menettekö te nyt paikalleen, niin mä sanoisin kuopustella. Oppa! Sit Sampan vuoro. No niin, nyt on mun vuoro. Ään. Te. Mä en kuulu yhtään, kun semmoinen ääni. Niin. Se on aika hullu. Sitten ukon vuoro. Ihan keskellä. N, Y, eiku, N, Y. Joo. Me lähdetään nyt uimaan, joten nähdään siellä. Kyllä. No niin, otottajat ja KPS, se kuka häviää vetää 5 On free toss! On free toss! Ota tai jätä. Yes! KPS. KPS. Tää vedän! No niin! Matti Aksela. No niin, kumpieka. No ihan sama. No, vähän hävisin. Joo, no. No niin. Joo. Buu! No niin, sun vuoro. Te. Pommilla! Kartsa Montakeo! Okay. Täkki. Sitten vaikka poltti. Sitten mikä stalbacki. Sitten koko vuoro. Mä vedän ekana vaikka sen ihan vaan selkäpäkeinen. Sitten on hiukset. Ja sitten ihan väkki vaan. Ja sitten vielä keräbäkki. Se oli melkein Coca-Cola. Sekin oli rannalla. Noniin, melkein Coca-Cola. Okay. Sitten poltti. Sitten Indo. Tupla. Joo, tupla. Sitten kiklasi. Ei. Sitten mä koitan uudestaan kiklasi. Lasketaanko se kolmanneksi? Ei. Okay. Se olisi pämmiä samasta, että pitää. Sitten vaikka fingeri. Oh, hellna. No! Joo, en mä rovi. Okei. Ekana mä koitan. Mä menen heti syvään päähän. Tripla. Ei. Se meni niinku tuplat. No ihan sama. Sitten mä aion koittaa. No kikles. Joo. Ja sitten vielä brie.
Tää on se, jossa saattaa lykätä nyt saa. Ei! Ota, hei! Ei, vielä yksi. Tää oli niin lähellä, tai kaksi. Yes! Sitten aina. Se fumplas. Mä kokeilen uudestaan. Se on niin herkeä. Pitää jatkaa sitä liikettä käsillä. Mä tiedän. Sitten vielä kerran ainakin tai kaksi. Hitto. Vielä kaksi. What's up? Me ollaan teltassa. Joo, ja kokeillaan tämmösiä PPQ Flavor ranuja. Ootas, älä syö vielä. Joo, no, ok se. Jatkoon. 5/5. Nää maistuu samalta vähän kuin ne hot rod. Nää on varmaan hot rod, kun nää on PPQ kanssa. Nää on hyviä. Joo. Joo, kello on nyt tosiaan 12. Joten musta tuntuu, että me nähdään huomenna vähän aamusimmissa merkeissä. Joo, me herättiin just ja kello on paljon, se on puoli yhdeksän, joo. Joo, nähdään seuraavassa klipissä. Sitten me ollaan nyt, tällä kello on 9:49 ja Valitettavasti ukko on lähtenyt. on poistunut saarelta. Joo, me mennään tänään vielä ainakin uimaan. Ja ehkä vielä kuvataan jotain Joo, kontsaa. kyllä me varmaan uskon sen. Joo. Nähdään seuraavassa klipissä. Joo, me ollaan siis nyt menossa uimaan. Täällä vähän sataa, mutta ei pitäisi ukkustaa, niin kaikki on hyvin. Kaikki on ihan lupaavasti, joo. Nähdään siellä. Klipissä. No niin joo, nyt me ollaan täällä. Joo. Täällä on vesiä. Hyppytonni 1-3. Mä vedin 300 kartsaa, mutta ei se ehkä kannattanut, kun ne meni nenäkin varmaan about yhden järven verran. Täällä olisi varmaan vähän kivempi olla, jos ei olisi tällä teitä pilviä. Jos paistaisi aurinko Niin. ensinnäkin. Mutta täällä ei ole kyllä paljon porukkaakaan nyt. Niin voiko valittaa? Ei. Eipä oikeastaan, koska kunhan ei ukkosta, niin ei ole paha. Niin. Joo, tää on siis Mellilän, Uimaranta. joo. Mellilän Tekojärvi itse asiassa. No joo, mutta Kerran tosta. Noin tollanen. Ja me nähdään taas varmaan autossa. varmaan autossa nähdään jo. Jos me ollaan täällä, nyt tullaan rannalta Sampalle ja maistetaan tämmösiä, mikäs tää on, nougat ja Ei oo nukat kuin keksi ja hasselpähkinä. keksi hasselpähkinä. Hasselpähkinä keksi. Hasselpähkinä. Tällaista jätskiä. Jätskiä joo, ja nyt me testataan, me ollaan odotettu tätä niin kauan oikeesti. N-Y-T. Mä tiesin, että tää maistuu tältä. Joo, hyvä. Hyvä. Solid 4/5. On hyvä. Joo. Tuplo V. Tosi pähkinäinen. Joo. Natsi. Ja bye bye.